Joo, mä olen Jorma Pulkkinen, 75-vuotias, junassa syntynyt Simola ja Vainikkalan välillä. Venäjän veli pommitti meitä Viipuria silloin ja äiti lähti Viipurista sotapakoon ja hänet kannettiin junaa ja minä synnyin sitä siinä matkan varrella. Venäjän poika yritti pommittaa meitä, mutta tässä ollaan. Sieltä tultiin sitten Lahteen, jossa oltiin noin, mä olin 5-vuotias, kun me lähdettiin Lahdesta Helsinkiin ja tultiin ensin Käpylään sieltä Mannerheimintielle ja siellä mä sitten kasvoin Mannerheimintielle kaikkien stadinkundien kanssa. Mä pidän itseäni stadinkundina, vaikka mä nyt oon sitten niin sanotusti viipurilainen. Olen myöhemmin käynyt tietenkin Viipurissa montakin kertaa ja käynyt äidin ja isän kotipaikkakunnalla, mutta kyllä mä oon stadinkundi. Että semmoinen mä nyt alun perin oon. Ja siitä, kuinka pitkälle mä tätä tarinaa heittelen nyt tästä alusta, niin siellä me kasvettiin sitten Mannerheimintiellä kaikki meidän kavereiden kanssa ja tehtiin mitä tehtiin. Aika kilttiä oltiin kyllä siihen aikaan maailmasta. Semmoista pientä riitaa tietysti keskenämme oli sitten semmoinen, mikä nyt kuuluu asiaan. Että kun mä kävin eläintarhan kansakoulua, Pasilan jengin kunnit oli siinä, kävivät samaa luokkaa. Niin päivällä oltiin kunnolla, niin kuin koululaisten pitää olla. Ja kun tuli iltapäivä, mä menin Töölööseen, ne meni Pasilaan ja sitten tuli sieltä ja hyökkäsi meidän kimppuun siellä metsässä. Hirveä tappelu päällä. Ja taas seuraavana kouluun ja taas oltiin kavereita. Että se oli sitä aikaa. Että kyllä silloinkin tapeltiin. Ja oli jopa ilman pistooleitakin meillä, että ei tämä nyt mitenkään uutta ole tämä nykyään tappelu. Mutta täällä vaan vedetään vähän vielä pitemmälle, että se on sikäli kurjaa. No sitten edelleen puhutaan Mannerheimintiestä. Siellä oli semmoinen, kun Margit Jaatinen, joka tuli Miss Suomi kakkoseksi aikanaan. Hän oli silloin 18-vuotias ja minäkin olin 18-vuotias. Mä seurustelin jo Anna-Liisan kanssa silloin. Menin jo kihloinkin vissiin 16-vuotiaana. Ja Magi hommas mut sitten mainoksiin. Et mä olin oikeastaan jo ihan viimeistään 20-vuotiaana sotaväen aikana ja siitä eteenpäin niin mainoksissa. Et sieltä kai tää mun telkkarihomma lähti alun perin liikkeelle. Mutta tietysti mä siihen aikaan olin muissa töissä. Mä olin bensapoikana ensin jo 16-vuotiaana Munkkiniemen Gulfilla. Ja siitä sitten Reijolan kadun Gulfilla olin bensapomona 25-vuotiaana. Silloin olin jo istunut ralliautossa 21-vuotiaasta alkaen Jyväskylän suurajossa. Mä olin 21, kun aloitettiin eka kisa Aatos Vasmanin kanssa Skodalla tehtaan autolla. Ja mun isä on perustajan jäsen Jyväskylän suurajossa. Ei ainoa jäsen, mutta perustaja. Siitä lähti mun rallihomma kakkoskuskina, koska mä en ole kuljettajana ollut, kun se oli niin kallista hommaa. Mä istuin vaan kyydissä, mutta kyyti on ollut kovaa. Mä 84 istuin viimeisen kisan suurin piirtein kyydissä ja siihen väliin mahtui ihan mitä vaan. Oli kuskeina olivat Leo Kinnunen, aloitettiin jo 65 abartilla. Siihen väliin mahtui monta muuta ruotsalaisia kuskeja. Sitten mä olin Pauli Toivosen kanssa, ajettiin Pauli Kreikan rallia ja muuta. Sitten mä olin Antti Arniovihurin kyydissä. Ja tämmöistä, tämä oli tätä ralliaikaa. Kysypä jotain, että mä rupean yksin puhumaan. Juu. Teillä on tämä moottoriurheilu tosi rakas harrastus varmasti. Mikä on niin suosikki auto? Niin näistä vanhemmista autoista. Autona? No Ferrarihän mä haveilin kyllä. Mutta jos puhutaan ralliautosta, josta me voidaan myöskin puhua, niin kyllähän se Mitsubishi Colt aikanaan oli kova sana. Ja se oli ehkä paras ralliauto. Lancia Mitsubishi oli niin kuin ralliautona parhaita. Minä itse ajan nyt Kia Picantolla, että olen siihen tyytyväinen. Puhuit, että näitä missikisoja on tullut niin kuin hoidettu, että kuinka monta missiä olet tavannut? No kyllä mä olen silloin juuri niitä aikoja, kun Magi oli missinä ja siitä eteenpäin. Mä olen muun muassa Lenita Airiston muotishown juontajana ollut vuosikaudet Lenitalle. Ja kyllä mä olen tavannut ne sen ajan kaikki missit hyvässä sulassa sovussa kaikkien kanssa. Ja jos nyt hypätään sitten näihin televisioaikoihin, niin oikeasti niin kuin parempiin televisioaikoihin. Mä aloitin vuonna 77, semmoinen kuin tänä torstai Tapani Karhun kanssa. Tehtiin sitä 5 vuotta, siihen tuli sitten täällä kuuluisa Ruutuessa, joka nyt varmaan houkuttelee mut tähän. Niin Ruutuessa tuli 80 jotain, niin siinä me oltiin sitten Sirpan kanssa, me oltiin 10 vuotta. Siinä oli välillä joku muukin tyttö, mutta Sirpa lähinnä oli siinä. Ja Sirpa Viljamahan oli Miss Suomi myöskin, muistaakseni joku 80 vuonna, 82 ehkä Miss Suomi. Sitten sen lisäksi mulla on ollut tanssityttöjä, Tuire Pentikäistä ja muuta kaikki Miss Suomi. Ja jos niitä pääsee kehumaan, niin no vaimokin sattuu olla hyvän näköinen, mutta ei Miss Suomi. Että kyllähän nämä mimit on tuttuja kaikki, sen ajan mimit. Ja nyt mä oon tehnyt radalle komia tässä viime aikoina. 10 vuotta tein sitä ihan näin päivin saakka, niin siinä meillä on ollut sit näitä nuoria kaunottaria mukana näillä radoilla. Että meillä on ollut semmoinen, joka rata käyty läpi 2 kertaan kesän aikana. Että
ja Akinaattori on hoitanut tämän homman. Se on niin kuin nykyaikaa. Olette monta vuotta tehneet näitä televisiotöitä. Miten tämä on niin kuin kehittynyt, tämä eri formaatit? Niin kuin? Joo, kyllähän siinä tietysti, mitä mä sanoisin, kun me aloitettiin tänä torstaita tekemään, niin eihän siinä ollut semmoisia niin kuin mahdollisuuksia tehdä niin hienolla tätä takataustaa kuin nyt tehdään esimerkiksi. Ja sittenhän me, sen lisäksi mä tein sitä tänä torstaita Ruutu S. Mä olin myöskin 10 uutisten urheilussa 10 vuotta. Ja siitä mulla on semmoisia muistikuvia, kun aloitettiin. Mä olin melkein siitä alusta lähtien, kun se aloitettiin. Se Kai Lindeenhan oli ensimmäinen juontaja, niin kuin pääuutisten lukija, ja Arstila Pirkko oli toinen nainen. Niin mä tulin siihen sitten urheilun heti tuon Silolahden ja Kyllösen Matin jälkeen. Niin siinähän meillä oli semmoisia ongelmia, mitä ongelmia ollut, mutta kun oli maakunnassa kuvaajia, ja niillä oli filmikamerat. Tarkoittaa sitä, että ennen kuin me saatiin se filmi Pasilaan samana päivänä, niin se oli iso työ. Ensin se kuvattiin siellä jossain vaikkapa Joensuussa. Sitten se kuvaaja juoksutti sen lentokentälle. Lentokentältä se filminauha tuli sitten meille ensin sinne Helsingin lentoasemalle. Sieltä Puukko-niminen kundi kävi hakemassa sen. Se tuli studiolle, laboratorioon, ja se kesti 45 minuuttia ennen kuin se filmi oli kehitetty. Niin siellä me sitten urheilutoimittaja tai kuka vaan toimittaja laahustettiin ja roikuttiin siellä, että äkkiä nyt vaan nopeasti nauha tänne, että meni monta kertaa niin, että se oli 2 minuuttia vaille 10, kun uutiset alkoi, niin nauha oli valmis. Joskus ei niinkään, vaan kun meidän urheilu lähti niin kuin 15 minuuttia myöhemmin, niin me tehtiin vielä sitä 10 yli 10. Ja mä olin myöskin Ylen urheilussa aika paljon ennen MTVtä, että mä tein radioon siellä ja Ylen urheilua myöskin TVlle. Vuosikauden, Kukkosen Anssi oli muun muassa pomona silloin. Mä olin siis koko ajan freelanceri, mä en ollut missään kuukausipalkalla muuta kuin näissä normaalitöissä. Ja jos lähdetään sitten normaalitöihin, niitäkin mä oon tehnyt, niin mä olin tuossa Rake Maxi-nimisessä yhtiössä, olin niin kuin vienti- ja tuontihommissa, kiesin ympäri Aasiaa ja ostin aitoja mattoja. Mutta siinä samassa yhteydessä olin jo telkkarissa ja tein radioon, että mä oon tehnyt kyllä ihan normaali kuukausipalkkatyötäkin. Mä olin Suomi Filmissä. Oli muun muassa myyntijohtajana ja että tiedän tämänkin puolen. Ja elokuvan roolejahan mulla on, itsekin huomasin tässä yksi päivä, että mulla on aika monta niitä, kun mä oon tehnyt niitä. Mutta ehkä päärooli mulle, se ei ole mikään päärooli muuten siinä elokuvassa. Mä olin Kustaa Keto elokuvassa Bensaa Suonissa, jossa mä olin niin kuin se kakkoskuljettaja. Ja kun mä olen ollut juontajana näissä autokilpailuissa ympäri Suomen vuosikymmenet ja olen vieläkin, niin siinä mä sitten sen lisäksi olin juontaja siinä Bensaa-Suonissa elokuvassa. Että, ja sitten mä oon tehnyt kaikkea muuta, Yhden miehen sotaa ja Jäniksen vuodessa mä olin mainostoimistopäällikkö ja mitä kaikkea. Että Risto Jarvalle kiitos tuonne yläkertaan, ja jos Risto olisi elänyt vielä, niin mä olisin voinut saada muutaman roolin lisää, mutta ne loppui sitten siihen. Juu, tästä teidän asumisesta Suomessa ja Espanjassa, niin kerrotko vähän siitä? Joo, me ollaan 26 vuotta sitten ostettu asunto Benal Mahdena nimisestä paikasta, ja se oli silloin Benal Beach Hotelli, josta mä ostin semmoisen yksiön. Ihan vaan niin kuin, että päästään silloin tällöin käymään. Ja sitten me oltiin 4 vuotta siinä vissiin, 3 vuotta ehkä, ja se jäi pieneksi, niin siitä vierestä sitten ruvettiin rakentamaan uutta taloyhtiötä, josta mä ostin sitten semmoisen 74-öisen kolmion, ja sitten se jäi se Benal Beach Hotelli niin kuin sillä tavalla auki, että se jäi vähän niin kuin vuokrattavaksi, mutta mä myin sen sitten kokonaan pois ja nyt me ollaan oltu sitten siinä edelleen Benal Beachissä tässä meidän asunnossa noin 2-3 kuukautta per kerta. Ja nyt mä lähden, jos nyt puhutaan, nyt ollaan syksyssä, niin me lähdetään syyskuun 27. päivä ja mä tuun sitä jouluksi takaisin. Ja sitten lähdetään taas tammikuussa. Et mä olen korkeintaan sen 1,5 vuotta vuodesta, koska mä en ole residenssi, niin mä en saa virallisesti edes olla enempää kuin 3 kuukautta yhtä aikaa. Ei myöskään matkavakuutus ole voimassa. Että kyllä minä maksan rehellisesti veroni Suomeen. En ole mikään veropakolainen, niin kuin nämä suuret herrat, jotka lähti Portugaliin, ja siellä on 0 vero. Hyi, hyi. Olen hyvin vihainen. Joo, siinä tuli tosi paljon informaatiota, että pitähän tähän päälle vielä lisäsi, että no, mitä haluat sanoa Suomen nuorisolle? No, mä voin sanoa, kun mä asun siellä kerrostalossa tuolla Kaivoksilassa, niin meillä on nyt ollut viikon taas häiriössä 5-6 mopojätkää, jotka korjaa siinä suoraan meidän ikkunan alla ja päristelee 11:30 illalla. Ja mä vihdoinkin sain moottoripyörä poliisin siihen sitten toissapäivänä, ja hiljasta on ollut tämän jälkeen. Että
Että ei mulla nyt nuorisolla muuta vikaa, mutta kun ei ne näköjään ymmärrä, että missä päristellään. Mä päristelin ennen vanha, mulla oli motskarit, mä olin pärinäpoika, mä olin lättähattu. Mutta en mä mennyt kenenkään ikkunan viereen. Mä ajattelin ruskeasanalla motokrossia ja normaalisti liikenteessä miten ajettiin, mutta ei pöristelty, niin kuin nämä nykyajan mopot tuntuu olevan. Ja kun ei se riitä se putki, minkä saa tuolta kaupasta ostaa siihen mopoon, kun sen ostaa, tai se on valmiina. Siihen pitää ostaa sellainen putki, että siellä on heti 9 desibeliä. Niin oon mä tietysti sen verran vanha kundikin, mutta ei musta se oikein. Kyllä mä tykkään äänistä sitten, mutta se on eri paikka, missä se ääni on hyvä. Mä lennän lentokonetta itse, lensin vielä toissa vuonna, mun lupakirja voimassa olivat, nyt ei ole enää, niin meillä on Espanjassa aurinkolaivoja, johon mä oon matkaupseerilla järjestellä matkoja meidän vanhoilla lentäjillä, meitä on 100 jäsentä siellä. Lennetään siellä Antegeerassa, mulla ei ole lupakirjaa enää, mä istun yhden saksalaisen niin sanotusti kyytiin, saan kyllä itse ohjata sitä konetta. Että se lentäminen on, niin kyllä mulle ääni kelpaa, mutta ne paikat, missä sitä ääntä pidetään, niin se pitää miettiä, missä se tehdään. Joo, kiitoksia oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Tämä oli pitkä tarina, mutta tämä oli tosi.